Moikka! Tänään on äänestyspäivä, on vaalipäivä. Oletko sä käynyt äänestämässä? Tai moikka! Laitetaanpas tuo ääni tuolta striimistä pois. Joo, käytkö sä äänestämässä? Mä olin juuri äsken kävelyllä ja mä kävelin äänestyspaikan ohi ja nyt mä ajattelin, että mä keitän kahvit. Moi Majid, terve. Keitän kahvit, hörppään kahvit ja sitten mä käyn äänestämässä. Menetkö sä äänestämään? Sulle on ehkä tullut kotiin tällainen kutsu, aluevaalit. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Moi Susan, mukavaa sunnuntaipäivää teille. Aluevaalit 23. tammikuuta 2022. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Moi Selam. Vaalipäivä, vaalit. Ja nyt täällä on vähän informaatiota siitä, mitä tarkoittaa aluevaalit. Nämä ovat ensimmäiset aluevaalit ja sinä voit aikaisemmin ennakkoäänestää jo viime viikon loppuna, mutta tänään on virallinen vaalipäivä. Moi Brandon, moi Selamia. Joo, no Susan ja muut, menetkö äänestämään? Menetkö äänestämään tai äänestitkö jo? Kävitkö sä äänestämässä? Nyt tänään valitaan ihmiset, jotka ovat työssä aluevaltuustossa ja heidän työ alkaa 1.3.2022. Eli nyt jos valitset henkilön ja hän saa paljon ääniä, many people votes them, he saavat paljon ääniä, sitten he aloittavat työn aluevaltuustossa. Okei, joo, Brandon, hyvä. Sä tiedät, että täytyy asua, jos ei ole Suomen kansalaisuutta, niin 2 vuotta ja 51 päivää, jos asut samassa kaupungissa. Samassa kaupungissa sä voit äänestää, mutta valitettavasti, niin kuin Brandon sä kirjoitat, niin ei voi äänestää, jos on asunut vähemmän aikaa. Mä laitoin linkin chattiin, sä voit katsoa ja ehkä translatorilla voit ehkä kääntää ja katsoa, kuka voi äänestää. Suomen kansalaisuus tai sä asut 2 vuotta plus 51 päivää samassa kaupungissa, niin sitten voit äänestää. No, ja täytyy olla 18 vuotta. 18 vuotta täytyy olla. Onko siellä
Majid tai Selam tai Susan, menetkö äänestämään? Onko sulla äänioikeus? Ahaa, joo. Joo. Ja nyt esimerkiksi mä asun Lahdessa ja Lahdessa on 516 ehdokasta, kandidaattia, ehdokasta. Ja mä valitsen niistä jonkun. Ja kohta mä menen valitsemaan ehdokkaan. Moi, ihan pieni hetki, mulla on striimi tässä. Lapsi tuli kotiin. Joo, niin tämä alue on mun alue. Voi olla, sä asut Helsingissä, Uudenmaan alueella, ehkä Lapissa, Pirkanmaalla, Varsinais-Suomessa. Ja tässä äänestyksessä, näissä vaaleissa päätetään, tai ne ihmiset, jotka valitaan, he päättävät terveydenhuolto. Tässä on perusterveydenhuolto, sairaanhoito, sosiaalihuolto, lapset, nuoret, perheet, heidän palvelut. Joo. Ja sitten on myös vanhat ihmiset, vanhusten palvelut, mielenterveys, eli se psyykkinen terveys. Ja sitten jos on esimerkiksi jotakin päihdeongelmia tai opiskelijat ja myös pelastustoimi, eli jos on tulipaloja tai joku katastrofitilanne, näitä asioita tämä aluevaltuusto sitten organisoi, hoitaa, päättää asioista. Aika tärkeitä teemoja kaikki. Joo, Susan kirjoittaa, että sulla ei ole äänioikeutta. Nyt on 2 vuotta Suomessa. Okei, oletko sä, Susan, asunut samassa kaupungissa 2 vuotta? Koska sitten jos asut 2 vuotta ja sitten 51 päivää, niin sitten on äänioikeus. Jos et ole varma, voitko sä äänestää, niin käy katsomassa suomi.fi-palvelussa. Mä voisin näyttää teille, ihan pieni hetki, mä voisin näyttää teille, millainen paperi mulla tuli tuonne suomi.fi. Eli tässä näkyy minun äänestyspaikka ja kellon aika, milloin minä voin mennä äänestämään. Eli nyt menen ihan kohta äänestämään. Ja täällä on vähän informaatiota ja tässä on se systeemi, eli jos olet jo asunut Suomessa tai omassa kaupungissa 2 vuotta plus 51 päivää, tai sulla on Suomen kansalaisuus, niin ota ajokortti tai passi mukaan ja mene äänestyspaikalle, kirjoitat siellä sun kandidaatin numeron, sitten se paperi taitetaan ja siihen tulee stamp-leima ja sä
laitat sun äänestyslipun boksiin. Mä luulen, aika sama systeemi on eri paikoissa. Ja oliko täällä jotain muuta vielä? No tästä sä näet nämä terveydenhuolto, sairaanhoito, sosiaalihuolto, lapset, nuoret. Tässä sä näet vähän, mitä nyt aluevaltuutetut, nämä kandidaatit, jotka valitaan tähän työhön, mitä asioita. Koulu, terveydenhuolto, pelastustyö, esimerkiksi tulipalot. Nämä asiat sitten kuuluvat aluevaltuutetun tehtäviin. Okei, joo. Susan, jos sä olet 2 vuotta ja 51 päivää, niin sitten voi olla, että suomi.fi, siellä on digivirasto lähettänyt tämän paperin. Joo. Hei, oikein mukavaa sunnuntai-päivää kaikille, ja jos sinä haluat ja voit mennä äänestämään, niin mene äänestämään. Minä lähden nyt. Juon vielä pienen tipan kahvia ja lähden sitten tuonne äänestyspaikalle. Minä vielä vähän mietin, että kuka on minun kandidaatti, kuka on minun ehdokas. Joo, Selam, jos asut Turengissa 4 vuotta, niin sulla on äänestysoikeus ja sä voit lähteä äänestämään. Eli suosittelen, mennään äänestämään. Hyvä.